Tämä on Hunajakast Show, Suomen mustavalkoisin podcast. Tämänkin shown juontavat Eero Tuominen ja Markus Perttula. Ollaan niinku rohkea kiekoleikä, eikä niinku kattele, että hei nyt sieltä tulee iso paha punainen. Ja voi se mustavalkoinen kello iso. Ja se on. Niin, siis nimenomaan. Hunajakast Shown vauhdin takaa Onni Pyörä. Ja näin käynnistyy historiallinen Hunajakast Show Playoff Extra ylimääräinen lähetys tunnemaan tapissa, mutta niin ovat vieraatkin. Tervetuloa TPS-valmennuksesta Ari Moisanen sekä Jussi Ahokas. Päivää. Päivää. Aika vakavia ilmeitä, yritetään vähän rentouttaa. Sunnuntaina vasta kausi jatkuu playoff-maailmassa, siitä nyt tässä herrojen kanssa puhutaan sielun maisemasta ja totta kai TPS-IFK-ottelun lähtöasetelmista ja paljon varmasti ihmisiä kiinnostaa myös pukukopin ilmapiiri, niin aloitellaanpa vaikka nyt sitten ensimmäinen kysymys päävalmentajalle tästä runkosarjan päätöksestä, niin semmoinen kevyt yhteenveto, että mitkä asiat johdatti TPS:n kotietuun ylipäätään? No varmaan semmoinen tiivis puolustuspelaaminen ja isoa kuvaa kattoa, ja sitten me saatiin tuohon loppuun vielä niin maalintekotehokkuutta parannettu rutkasti ja sitten ylivoimakin saatiin jo, että se oli sun viimeinen 10 peliä niin 30 pinnasta, että se auttaa aina, ja maalivahtipeli oli erittäin hyvä. Mm. Hyvä tiivistys. Mose on helppo jatkaa maalivahtipelaamista, sitä saatiin tällä kaudella aika, sanotaanko näitä tasapuolisen vahvasti koko kauden edestä, niin millaisia havaintoja puhutaan maalivahtipelaamista TPS:ltä runkosarjassa? No tietysti ne menee aina käsi kädessä vähän tuon puolustamisen kanssa, että silloin kun se puolustaminen onnistuu, niin maalivahdillakin on helpompi onnistua, ettei niitä helpostikaan voi erotella. Että niin kuin Jussi tuossa sanoi, niin kyllähän me puolustettiin äärettömän tiivisti silloin ne hyvät hetket, kun me pinnoja tuossa napsittiin, niin kyllä meidän joukkueen niin kuin se puolustussitoutuneisuus ja sielu niin oli kyllä aika lailla tapissaan, että silloin aina maalivahdillakin on helpompi touhuta siellä selän takana. Mm. Avatkaa vähän maalikolle ja kaikille kuulijoille ja katselijoille sitä, että kun sitten moni puhun, että Juhani Jasu viimeksi, että kun oli synkkä aika ja sijoitus laski sarjataulukossa, ja sitten alettiin Junnu sanojen mukaan, paljon on puhuttu, paljon on pidetty palavereja, niin paljon kuin pystytte kertomaan ilman, että ei tarvitse sensuroida, niin miten tätä asiaa on saatu siihen pisteeseen, että sitten löytyi kuitenkin vielä se niin sanottu punainen lanka, jänne alkoi kestää ja nyt ollaan kotiedussa. Miten tästä puhuttiin? Niin, no varmaan se heikko vaihe. Sitten me saatiin joukkue taas aika lailla normaali ryhmitys, mikä meillä oli. Ja sitten toisaalta siinä oli vähän itseluottamuksen kanssa ongelmia, mutta kyllä se lähti siitä kuitenkin, että se päivittäinen työmäärä ja tekeminen ja se nostettiin tappiin ja peli joka peliin, niin se, että oikeasti puolustetaan ja oikeasti annetaan takapaineet ja ettei, niin sanotusti, että ei oijota pelistä, että vähän hyökkäyksen kautta tai vaan tehtiin työt, mitkä piti, jotta annat itselleen siis mahdollisuuden voittaa, niin siitä varmaan. Ja sitten totta kai, niin sitten muutaman pelaajan niin tietysti sai onnistumisia ja itseluottamusta, niin se näkyy kanssa ja löydettiin vähän kombinaatioita, että mitkä alkoi pikkasen toimimaan keskenään, mutta kyllä se kaikki lähti oikeastaan siitä, että ihan pelaajat itse, kun me ollaan käyty, mutta pelaajat tuo kopissa päätti, että kyllä tässä mennään yhdessä ja oikeasti niin tehdään tälle joukkueelle hommia, niin sitten se kääntyi taas mun mielestä, mutta että nythän ne kevään tosipelit alkaa, että nyt sitten mitataan ihan todenteolla. Mm. Viime vuonna TPS meni finaaliin asti. Mitä yhtymäkohtia ja yhtäläisyyksiä semmoisen löydät tämän kauden ja viime kauden joukkueen syvimmästä olemuksesta, eli mustavalkoista sydämestä? No tietysti kaikki kaudet on erilaisia tarinoita ja erilaisia sattumuksia, ettei niitä niin kuin sillä lailla pysty yhdistämään, mutta kyllä mä niin kuin näkisin, että se sama, mitä viime vuonna lähdettiin tuomaan tavallaan toi joukkueen niin kuin tekemisen
tekemisen kärki, että mihin se niin kuin kulminoituu, että äärettömään taisteluun ja sitoutuneeseen ja semmoiseen, että heittäydytään oikeasti niin kuin joukkueelle ja palloseuralle ja tuolle yleisölle, niin kyllä se niin kuin sitä jatkumaa saatiin niin kuin tähän kauteen hyvin jatkettua, ja mun mielestä se on niin kuin ainoa tie, millä palloseura niin kuin on huipulla ja pysyy huipulla, ja mun mielestä sitä saatiin jatkettua hyvin tähän kauteen. Entä sitten pudotuspelin vastustaja, joka tietysti on nyt hyvin selvillä ympäri Suomea ja myös Suomen rajan ulkopuolella, TPS vastaa Helsingin IFK. Miten te seurasitte sitä, että ketä vastaan mennään ekalla kiekalla? Oliko sillä mitään merkitystä, ketä vastaan mennään? No ei, kyllä kaikki pitää, jos haluaa päätyä mennä, niin kaikki pitää voittaa. Että ei siinä mielessä. Että hyvä huippuhaaste meille heti alkuun. Kova on vastus, mutta täysin voitettavissa, ja se vaatii se meidän 100-prosenttisen onnistumisen ja varmasti pitkä sarja tulossa, mutta joo, en tosissaan sillä lailla mieti, että ketä tulee. Et, kyllä ne jossain vaiheessa, jos on hyvä joukkue, niin se tulee vastaan. Mm. Miten Mose? No en ole enää viimeisinä vuosina kauheasti katsellut, että pelataan 60 peliä runkosarjaa ja sitten katsotaan, että mistä asetelmista lähdetään vai lähdetäänkö mihinkään. Ja nyt lähdetään ihan hyvistä asetelmista, että saatiin kotietu ja IFK vastaan ja mikä sen hienompi tilanne. Mm. Joukko kokoontui, siis tätä lähetystä tehdään tässä juhlapäivänä perjantaina, ja joukko kokoontui tänään perjantai-aamuna ensimmäistä kertaa runkosarjan päätöksen jälkeen 2 vapaapäivää alla, niin avatkaa vähän sitä toimintamallia, jos se oli erilainen siitä normi aamujantaa palaverista, kun nyt siirryttiin niin sanotusti pudotuspelin maailmaan, niin miten te puhuttelitte joukkuetta tänä aamuna? Millaisia asioita on käyty läpi tässä vaiheessa, kun kuitenkin tässä on aikaa se sunnuntai H-hetke? No ei me vielä isoin palaveri ole, ei sitä aamulla pidetty, että. Mutta lähinnä toi, että 2 päivää oli hyvä pitää vapaa, että aika kova pelitahti oli tuossa noin pitkä tovi, ja nyt oli mahdollisesti tonne, että pystyttiin pari päivää huilaamaan, niin laittaa energiatankin täyteen, ja nyt oli mun mielestä erittäin hyvä keskittynyt jää ja tekeminen, ja siitä tästä näin, niin sit pidettiin vähän yhdessä tuli seuran puolelta vähän infoa pelaajille ja syötiin yhdessä, ja sitten me aletaan keskittyä meidän hommaa taas huomisesta, että vietiin asioita, mitä halutaan nähdä peleissä, niin tänään harjoituksessa läpi, ja sitten päästään huomenna vielä vähän tiivistää, että mitä meille, jos me halutaan mennä pitkälle, niin mitä meidän pelissä pitää näkyä playoffeissa. Milloin ne on henkisesti sellainen pelaaja, joka Ari Mose Moisonen menee keväällä pitkälle? No kyllä se, että pystyy pitämään niin kuin asiat tuossa aika lailla simppelinä ja ei tehdä tästä niin kuin semmoista elämää isompaa spektaakkelia, että kaikki tietää, että pelataan niin kuin tosiaan tärkeistä hetkistä, ja pienet asiat ratkaisee, ketä pystyy ne tavallaan vaihto toisessa jälkeen, niin kuin ne äärettömän pienet asiat, niin kutsutut mitättömät asiat, mitättömän tuntuiset asiat hoitaa oikein äärettömän huolella, niin ne on yleensä kyllä ne joukkueet, mitkä sitten menee pitkälle, että ei tässä niin kuin kannata kuurakettia alkaa keksimään, että pudotuspelit alkaa ja pelataan samaa joukkuetta vastaan, niin ensimmäinen ottelu on yleensä semmoinen vähän niin kuin 2 koiraa, että molemmat nuhkii toisiansa ja katsoo, että mihin tämä niin kuin lähtee, tämä ottelusarja menee ja millainen se on tavallaan se tuomarilinja, ja se on niin kuin ensimmäisen ottelun semmoinen pääkohta, ja sitten alkaa ensimmäisen pelin jälkeen alkaa niin kuin oikeasti se sarja, että näin se on yleensä mennyt. Mm. Sitten. Nyt on 9 minuuttia lämmintä, ruvetaan puhua Tepsi IFK-sarjasta. Kumpi haastaa? Kumpi on suosikki? No, me oltiin runkosarjassa edellä, mutta siinä on IFK on iskun paikat, mihin me pystytään iskemään, ja on heillä vahvuutensa, ja ne meidän pitää tiedostaa. Mutta sama on meillä taas omat vahvuutemme. Että kyllä mä näen, että erittäin tasainen sarja on tulossa. Mm. Muuttaako TPS pelaamista tai hyökkäyspään ratkaisuja tai jotain muuta vastaavaa ylivoimakuviota se, että IFK ei ole se kaveri tolppien välissä, jota
jota varmasti odotettiin tota, tässä vaiheessa keväällä siellä olevan. No en mä näe, ei se siinä mielessä muuta, että taisi Halosella olla kovempi voittoprosentti kuitenkin kuin Kartarakilla, että ei se, Halonen on hyvä maalivahti ja meidän pitää löytää keinot, millä, millä Halonen ohitetaan, että ei siinä, että mut kyllä niin kuin yleensä ottaen play-offeissa, niin kyllä meidän maalille pitää pystyä luomaan paineen ja meillä pitää tukitoimet olla kunnossa ja sinne maalille pitää saada väkeä, että se nyt on ihan selvää, että kyllä nämä pelit ratkeaa kuitenkin siinä ykkösalueella maalin edustalla, että kun pitää sarjan vie. Mm. Minkä verran tässä vaiheessa voidaan niin kuin videolla tuottaa niin sitten lisäarvoa enää, tarkoitan nyt sitten skauttausta ja vastustajan pelitavan tutkimista tai vaikka maalivahtipelin tuota, heikkoja lenkkejä, vai onko kaikki data niin sanotusti jo hallussa, vai vieläkö sitä pystyy Vesa Petäjä tota, kotikoneeltaan langattomalla tai sitten ihan kiinteälläkin verkkoyhteydellä vielä tässä vaiheessa kaivamaan jotain uutta? Tietysti pitäisi kysyä Vesalta tätä, mutta avatkaa vähän. No kyllä me varmaan totta kai katsotaan vielä, miten IFK viimeiset pelit on pelannut ja heilläkin on kokoonpano muuttunut ja kyllä se on ihan perus arkea, että me skautataan vielä, että onko tullut muutoksia heidän pelitapaan ja me tiedetään ja pystytään reagoimaan toisaalta, jos se pelaakin jollain toisella tavalla kuin on, mutta ollaan niin valmiina ja ylivoimat, alivoimat, niin kyllä se kuuluu tämän päivän valmennukseen, että kyllä ne videot on aika vahvasti läsnä ja tiedetään, mitä on tulossa ja tehdään pläni sen mukaan. Mm. Rutiinit on tärkeitä ja tiedetään ympäri Suomea, jos hän tota, juoksulenkki ennen peliä, riippumatta siitä, että missä pelataan, niin tuleeko tälle lenkille nyt jotain sunnuntai-peliä silmällä pitää jotain reittimuutoksia tai vauhdinjaon suhteen jonkinlaisia viilauksia vai mennäänkö ihan samalla? Ja millainen tämä lenkki sulla yleensä on? No siinä on 6-7 kilsaa juostaa ja sitten reitti vaihtelee vähän sen mukaan, miten on edellisessä pelissä pärjätty, että se on se, mutta tota, ei se lähinnä se ole, että saa hiejaa. Vähän ajatukset muualle ja, tai kerkee muuten työstä ajatuksia, mutta semmoinen näin, niin hyvä hikoilu alle, niin yleensä on mukavampi lähteä sitten peliin. Mm. Moselle viimeinen kysymys. Hikoilua tarvitaan sunnuntaina niin Kaukalossa, mutta toivottavasti myös sen ulkopuolella. Ja sulla on ollut aina hyviä näitä niin sanottua vetoavia puheita, jotka tulee sieltä mustavalkoista sydämestä, niin mikä on sun viesti nyt? Sunkin ollaan näistä puhuttu aika pitkän aikaa tässä. Mikä on sun viesti? Laajennetaan tätä nyt vielä. Ei enää turkulainen jääkiekkoväki, ei enää turkulainen urheiluväki, vaan turkulainen. Miksi kannattaa sunnuntaina tulla paikalle? No se on tietysti ihan helppo sanoa, että me tarvitaan, että jos me tästä jatkoon mennään, meillä on kotietu, niin mehän tarvitaan se turkulainen ihminen tuonne, että se kotietu on niin kuin aidoimmillaan meille niin kuin suotuisa. Ja mä oon nähnyt silloin, kun Turku halli on täynnä ja millainen fiilis sinne pystytään luomaan, niin se on kyllä se klisee 6. kenttäpelaa, niin kyllä se on oikeasti ollut niissä peleissä paikalla, kun täältä ei vaan ole pystynyt voittoa hakemaan. Ihan pelkästään jo tuon yleisön takia. Kyllä mä niin kuin haluaisin nähdä, että ihmiset olisi kiinnostunut tästä sarjasta ja aika pitkä aika yleisöllä, että tämmöistä sarjaa yleensäkään on päässyt katsomaan, että viime vuonna kun ei päässyt ketään tuonne, niin kyllä varmasti odoteltu on, niin haluaisin, että ihmisillä myös se odotus näkyy niin kuin paikalla olona. Odoteltu on. Tämä odottelu loppuu. Hunakäs se on osata tähän kummallekin veljelle. Äärimmäisen mustavalkoista ja pitkää kevättä ja tota, mennään hengessä, pyhässä hengessä eteenpäin. Kiitos vierailusta. Kiitos paljon. Kiitoksia. No, joko on? Onko homma hoidettu? Vajaa! Nyt äkkiä lippukaupoille! TPS IFK, sunnuntaina kello 17, Gatorade Center. Ja sitten se alkaa! Jatketaan tulikuumaa. Nyt jo varsin hehkuvaa Hunajakästä, se on kuumaa playoff ekstraa vieraina. Juuso Pärssinen, Mikael Pyyhtiän kanssa ja tuota, aloitetaan siitä liikan kuumimmasta lavasta tällä hetkellä. Pyne, mitä sulla on tapahtunut tällä kaudella? Tätä on kysytty monelta muulta, että mitä Pynnönen on tehnyt, että Lapa on
on sellainen, että sulattaa jäätä ympäri liikapaikkakuntia. Mitä sulla on tapahtunut? En mä tiedä. Lapa on vaihtunut viime vuonna, että se laukunut mennä. Ehkä se. En mä oikein osaa itsekään sitä sanoa. Alkanut kiekko uppoa. Mutta tuntuuko se pelaaminen, tämä on tyhmä kysymys, mutta niin on kysyjäkin, että tuntuuko se pelaaminen erilaiselta kuin vaikka vuosi sitten tähän aikaan? Koska tilastot kertoo ja näyttää, että tuntuu, mutta miten sä koet itse sen jäällä? Kyllä se tuntuu, että huomaat enemmän itseluottamusta ja niin kuin uskallus pelata. Että kyllä se niin kuin, ei nyt tunnu, että on ihan eri peli, mutta melkein. Mitä sun tavoitteita oli, niin kuin henkilökohtaisella puolella oli tähän kauteen? Nyt on kuitenkin niin kuin kaikki mahdolliset ennätykset paukutettu rikki tuossa ja ei enää puhuta niin kuin mistään läpimurrosta, vaan puhutaan siitä, että sä lähet NRI tästä tämän kauden jälkeen. Niin mitä tavoitteita sulla oli tähän kauteen? No ei mulla ollut muuta hirveästi kuin että parantaa viime kaudesta ja saada niin kuin vähän enemmän tehoa irti kuin viime kaudelle ihan hirveästi tullut ja tietää kuitenkin, että on niin kuin sen rooli äijä, niin ehkä se oli niin kuin tavoite saada lisää tehoa, mutta en mä odottanut nyt ehkä ihan noin paljon tulla. Kolumbuksen scoutit on käynyt sua ahkerasti täällä kattoa ja myös muilla paikkakunnilla, niin mikä on viimeisin viesti Kolumbuksen puolelta? Onko matkalaukkoja pyydetty ostamaan? Ei ole vielä pyydetty, mutta mitäköhän. Ehkä viimeinen viesti, että mikäköhän se mahtaisi olla? Saako lippuja sunnuntaina? Ei ole. Mutta sä oot pitänyt koko ajan yhteyttä joo, kuitenkin. Joo, kyllä mä oon sinne jutellut ja viestitellyt. Ja kyllä ne on sieltä niinku ollut yhteyksissä. Joo, hyvä. Sitten tervetuloa Kukko myös. Kiitos meille toisen kerran. Ja mennään sunkaan suoraan sinne syvään päähän. Heräsit aivotärähdyksen jäljiltä sitten siinä normaaliin olotilaan uuteen aamuun niin sanotusti. Niin kävikö siinä vaiheessa mielessä, että ei perhana, että playerit meni siinä? No siinä kohtaa, kun tajus mitä oli ehkä käynyt ja olin katsonut videoa ja ennen kuin oli mitään testituloksia tullut, niin kyllä mä siinä kohtaa luulin, että kausi on ohi, vaikkakin mulla oli siinä kohtaa semmoinen olo, että ei ehkä mitään niin kuin älyvakavaa ole tapahtunut, vaikka totta kai aivotärähdys on aina paha, mutta siinä kohtaa oli luulo ja veikkaus, että kausi ohi. Paljon tuli ihan tietysti aiheestakin niitä huolestuneita kommentteja ja kannanottoja, että nyt kävi pahasti ja sitten kuitenkaan ei luojan kiitos käynyt niin pahasti, että kausi olisi vaikka päättynyt. Niin miten sä itse ajattelet siitä tilanteesta, kun sä oot nauhalta sen nähnyt, niin mitä sä ajattelet siitä? No paskaa tuuri jos ollaan. Ei se mun mielestä mikään rumaa taklaus ollut ja kyllä mä sitä aika monta kertaa tilanteen kattonut ja en mä vieläkään tiedä, miten mä periaatteessa sain itteni siihen tilanteeseen, että mut päästiin taklaamaan tuolle, koska yleensä mä havainnoin aika hyvin, mitä edes tapahtuu. Eikä mun mielestä hirveä mitenkään alhainenkaan peliasento ollut, että aika normaali, mutta olisiko meillä päät sitten kolahtanut yhteen ja sit mä olin jo niin sanotusti unilla ennen kuin jäähän osuin, mutta niin, paskaa tuuria. Miten se paluu siitä sitten alkoi hillelle, pääsit sairaalasta kotiin ja kerro vähän siitä aivotärähdystestiprotokollasta, että miten sitä ruvettiin sitten selvittämään lääketieteellisesti, että sulla silmät liikkuu ja tunnistat värejä ja muistat, että missä joukkuessa pelaat. Joo, no ekaan siellä sairaalassa silloin samana iltana otettiin kaiken maailman magneetteja ja mitä muuta testejä otettiinkaan ja sitten kun niistä tuli vihreätä valoa, että ei ole mitään sen vakavempaa käynyt, niin yön olin siellä ja seuraavana päivänä pääsin kotiin ja sitten oteltiin Lindbladin kanssa meidän joukkojen lääkärin kanssa ja se sanoi, että maanantaina sitten mennään, onko se SCAT-testi vai mikä onko, aivotärähdystesti. Ja se loppuviikko niin sanoi, että huilaile, mutta suositeltavaan kuitenkin liikkua, että ei kannata vaan jäädä makoilemaan, niin sitten mä olin täällä katsoa peliä ja olin Tutan peliä katsomassa, että koitin olla niinku liikkeessä, mutta en kuitenkaan rasittanut itseäni. Ja sitten 3 aivotärähdystestiä mä oon nyt tehnyt ja kaikista on hyvin mennyt ja vähän niinku yllättävän hyvässäkin ja melkein liian hyvässä tilanteessa oltiin niinku siinä maanantainkin kohdalla jo, että mikä totta kai on hyvä asia. Mutta sijoitettiin näitä testejä ja verrattiin niitä ja keskenään ja rasitusta koko ajan porrastaen noussut.
Mm. Ja nyt ollaan tässä tilanteessa, että pitäisi sunnuntaina pelata, ellei ihmeellisiä juttuja tapahdu. Aivan loistava, loistava kuulla. TPS IFK, siitä on nyt puhuttu paljon, mutta siitä nyt ei tietysti koskaan voi puhua liikaa. Mikä oli Pyne sun ensimmäinen reaktio, kun selvisi, että se on TPS IFK? Kyllä mä sytyin heti. Kyllä mä niin kuin legendaarinen sarja ja legendaarista vastakkainasettelu on ollut aina. Että se on niin kuin, kyllä mä tykkään. Kova vastus heti alkuun. Mm. Minkä verran viime kevään välierä on tietysti muistissa, mutta minkä verran se antaa? Toki joukkueet on vaihtunut molemmilla ja muuta vastaavaa. Ja nyt on sitten ihan elävää yleisöäkin paikan päällä tänä keväänä. Asetelma on vähän erilainen, mutta mitä siitä viime keväästä voi ottaa mukaan? No en mä ehkä ottaisi muuta kuin se, että me kaadettiin 3-1. Kuitenkin joukko ei vaihtunut paljon ja silloin ei ollut yleisöä ja mitä kaikkea muuta silloin oli, akvaariot pääsi. Ja, niin nyt on kuitenkin tupa varmaan täynnä, jos ei täynnä, niin ainakin melkein. Ja joukko ei vaihtunut paljon, niin ei nyt hirveästi mitään. Mm. Mikä sitä pudotuspelimaailmasta tekee sitten, koska sehän nyt on ihmeellistä, sitä ei pääse niinku kukaan niinku väistämään, niin miten sä pelaajana koet sen vaikka muutoksen sitten, niin kun, tuleeko se sormia napsauttamalla vai tuleeko se automaattisesti ymmärrys siitä, että nyt ruvetaan pelaamaan siis Suomen mestaruudesta? No ei näitä pelejä kuitenkaan itselläkään ihan hirveästöjä tällä, että en mä, sieltä se sitten ehkä tulee niin kuin jopa fiiliksestä ja huomaat, että alkaa kaupunki heräillä ja linnut laulaa ja ehkä sieltä se niin kuin pikkuhiljaa aletaan tajumaan, että nyt aletaan kohta niin kuin pelata tosissaan. Mm. Sitten vielä tuosta sarjan asetelmasta. Ahokas tuossa sanoi, että jos muistan nyt oikein, että näinhän se on, että TPS oli siis IFK:n yläpuolella sarjataulukossa, mutta sitten korjatkaa, se oli väärässä, mutta sanoiko jotenkin sille, että periaatteessa haastajaa tai suosikkia ei ole. Eli ollaan niin kuin samoista asetelmista, lähdetään puolivälierään liikkeelle. Mikä on pärssinen sun mielestä tämän sarjan asetelma? Onko TPS-haastaja, onko IFK edelleen se mestarisuosikki, Turun omat pojat haastaa, mitä se on? No kyllä mä sanon, että aikatasoista lähdetään. Kyllähän nyt kaikki sen tiedosta, että niillä on ihan nimilista on kyllä niin kuin ihan älytön, mutta se ei sitten taas kerro. Se ei korreloi suoraan siihen joukkuesuoritukseen. Ja meillä on paljon nuoria omia poikia Turussa ja sitten muutamia ulkomaalaisia, pari vanhempaa, niin vähän ehkä erityyppinen rakenne, mitä siellä on. Mutta varmasti tulee kova ja tunteikas ja luulisin, että pitkä sarja kanssa, mutta ei voi kyllä odottaa muuta kuin, että kiekko vaan tippuisi. Mm. Miten TPS:ssä pitää pelata IFK:ta vastaan? Ja tähän nyt ei käy vastaukseksi se, että samalla tavalla kuin jokaista muuta joukkuetta vastaan, koska pelitavoissa on kuitenkin eroa, mutta kun IFK tulee vastaan, niin mitkä asiat teidän mielestä TPS:n pelaamisessa nimenomaan korostuu? Kumpi aloittaa? No mä voin ottaa, mulla tulee niin, jos me lähdetään kattelemaan, niin sit on ohi. Millaista on kattelu? No se, että vähän mennään varovaisesti kun meidän peli perustuu kuitenkin, että me ollaan aktiivisia ja ollaan kovia ja kamppaillaan ja se, mutta se, jos me lähdetään vaan kattelemaan ja ollaan vähän semmoisia arkoja ja näin, niin kyllä mä sit sanon, että kyllä me sit niinku ohi tulee aika nopeasti, että meidän pitää lähteä, meidän pitää uskaltaa ja olla rohkeita, varsinkin nyt kun varsinkin tulee yleisöä paljon molemmissa halleissa ihan varmasti, niin meteli tulee olemaan kova ja sen tietää, että fyysinen sarja tulee, niin meidän pitää pystyä siihen vastaamaan ja siihen klassisesti pelaamaan sitä, mitä me ollaan pelattu koko kausi ja sitä omaa peliä, mutta sitä se vaan, että ei saada lähteä katselemaan, meidän pitää lähteä viemään peliä ja pelaamaan niin sanotusti. Miten hyökkään näkökulmasta lähdetään viemään peliä? No mä oon ihan samoin linjoilla, että ei meidän niinku pidä pelätä mitään, että niillä on kovia pelaajia tai fyysisiä pelaajia, vaan että meidän pitää vaan niinku pelata ja uskaltaa olla kiekos ja me tehdään niinku niitä asioita, mitä me osataan, eikä lähteä vaan niinku pelkää, että koska ne tulee ja tuleeko se nyt joskus puun takaa joku taklaus tai jotain, vaan meidän pitää niinku uskalta pelata ja olla niinku rohkea kiekolle, eikä niinku katsella, että hei nyt sieltä tulee iso paha punainen ja väistellä ja olla mukaan se alta vastaan. Mm. Ja voi se mustavalkoinen kello iso. Ja se on. Niin, siis nimenomaan.
Avatkaa vähän tuota kuulijoille sekä katselijoille sitä, että tuota teidän rutiinia, että miten te lähdette valmistautumaan sunnuntaita kohti. Tätä kun tehdään, niin on perjantai ja lauantaina vielä reenaatte, niin tuota, miten te kulutatte aikaa? No tänään ainakin, nyt kun ollaan perjantaina, niin katon ainakin tuota liigaa illalla ja vähän rauhoitun ja tuota, ei sinänsä mitään ihmeellistä. Et lätkää katselee ja huomenna tuun ainakin tänne hallille katsomaan tuota toista puoliväliä eräpeliä ja siinä sitten kiimaan usein pikkuhiljaa sunnuntaita kohti ja silloin satapis. Miten Pyne? No joo, ei mullakaan mitään ihmeellistä. Ihan normi elämää tässä eletään ja jatketaan. Ja sitten sunnuntai aamulla kun herään, niin sitten alkaa olemaan niin kuin katset kohti peliä ja semmoinen fiilis, että nyt niin kuin aletaan pelaa ja aletaan nauttimaan tästä. Näitä on kuitenkin 60 peliä nyt hinkattu, että päästään tähän tilanteeseen, niin nyt aletaan niin kuin nauttimaan. Viimeiset kysymykset, ja se kysymys tulee tässä. Mitä Turun Palloseuralla on sellaista? On se sitten pelillisesti, henkisesti, fyysisesti, you name it, joka IFK:lta puuttuu? Mikä on se The Edge, joka kääntää tämän sarjan Tepsille? Mitä sanoo Pärä? Meillä on Pyne. Mitä sanoo Pyne? Meillä on Turku tukena. Kiitos jätkät ja iskua sunnuntaille. Juuri näin, Kekkonen. Hunajakäst showna vauhdin takaa Onni Pyörä. Hunajakäst show jälleen ensi viikolla. YouTube, Supla ja Spotify.